Ai tää on sitä lanttua, mitä mä söin Tää on ihan selvästi viime syksyn satoa. Kälpäneiltä nostettu jo pakkasen puolella. Ai kyssäkaali, niinhän se oli. Kihniöstä on tämä kyssäkaali. Joo, taitaa olla Kämäräisen Kaisan ihan käsi. On joo, Kaisan käsin poimima. Kulas, niin se kulassi oli sitten. Joo, ihan selvästi pippurihyllyn pitopalvelun viime viikkosta kerran pakastettua. No siinä tuli tiukan perä koko satokirjo Havanan herneestä Tyrkön turnipseihin noin 3 vuoden takaa. Ja no siinä tuli jälkipolttoa oli pukamissa. Selvästi Vattumäen väkiviina etikka ihan tuoreelta. Halax, tuoksuton WC-istuin. Lisää tietoa osoitteessa www.halax.fi. Ei kun Halax. www.halax.fi. Miksi osoite on Halax?